Mun mielestä matikkalinja kuulosti hirveän kiinnostavalta, vaikka mä en ole hirveän kiinnostunut matikasta itse asiassa, vaan lähinnä tietotekniikasta ja muista luonnontieteistä ja siitä, että täällä pääsee nopeampaa pois ja pääsee pois kotoa. Mä oon viihtynyt ihan tosi hyvin, että täällä on tosi hyvä henki ja oppitunnit on kiinnostavia, kun mennään riittävän nopeata, että ehdit tylsistyä. Me tehdään paljon asioita yhdessä, me pelataan pelejä ja kaikkea muuta hauskaa. Niin meillä on sitten ulkoisia projekteja oikeiden asiakkaiden kanssa, joille me näitä tehdään. Mulla on tällä hetkellä, teen yhtä verkkokauppaa kaihtimeen varten. Päivällä antaa mahtavat mahdollisuudet, että opettajilla on, ne tietää mitä ne tekee ja ne oikeasti on innostuneita siitä, mitä ne tekee. Ja täällä oppii paljon. Me ollaan täällä nyt 2 vuotta, jonka jälkeen me haetaan suoraan yliopistoon ja suurin osa ihmisistä pääsee aina minne hakeekin.